minute they didn't miss anything. Mutta eikö hän ollut meille kentosäkeen siitä voimakasta stemmaa? Mä tuun sitten, kun ajo naisesta lauleta. Sulla on kyllä ajokortti, se voisi olla nyt tämmöinen sille. Mutta yhtä kaikki. Rakkaat ihmiset. Onpa hienoa, että kokoonnutte tänne. Rifen ja Jupen ja Niklaksen ja Jannen. Ja sitten meidän yrittelijäiden laulemien seuraa. Kunnioittamaan Jostan kumppuun. Tämä heitä päättyy kappaleeseen Teuvoon, maanteiden kuningas.